tässä tämmönen värikäs salaattipohja, avokadoa, sipuli, viinirypäleitä, avokadoa, kanteli. Ehdottomasti täytyy laittaa kananmunia, saa rotskua varmasti. Hasselpähkinöitä, cashew, krutonkeja, purkkua ja punasipulia. petaa, kanaa ja sitten tuo jalopenoittu sinne päällä vielä. Aukikoitettua tomaattia, viinirypäleitä, savulohta, BBQ-broileri, possua, anteeksi. pähkinöistä hyvää rasvaa, feta. Meillä oli koko trio, eli kaikki pohjasalaatit siellä. Salaattipohjalla se keskittäinen, se missä on kaikkia eri värisiä. Broileria, väriä vadelmista, Leipäjuustoa, mustikoita, vadelmia, ananasta. Sekä vesimelania ja ruistatsoja. mozzarellaa, Ananasta, tuoretta ananasta. Mulla on keskellä tomaatteja. Sitten laitettiin päälle herkullisia vadelmia, näin keskellä talvea. Ja passionvinägrää. ja vaalean balsamiko. Ja sen lisäksi laitettiin herkkulihaa. Oletko varma, että oli kaikki? Täällä vai mukaan? Täällä. Sekoitettuna vai kasattuna? Ehdottomasti kasattuna. Näin sekoitettu. Ja kasattuna. Sekoitettuna, ihan sama sekaseneminen kuitenkin. Täällä. Mukaan. Mukaan. Mieluummin tää. Tää on se hyvä tunnelma ja siisti paikka.